kansainvälisen politiikan asiantuntija Risto Eji-Penttilä, tervetuloa. Kiitos. DCA:sta on puhuttu paljon tämänkin pöydän ääressä. Tiivistä vielä lyhyesti sen merkitys Suomelle. Se merkitys on siinä, että se vahvistaa Suomen puolustusta. Se kertoo, miten Yhdysvallat tarvittaessa puolustaisi Suomea. Ja tässä on kysymys samanaikaisesti siinä, että nostetaan pelotetta, kynnystä Venäjän suuntaan. Tämän jälkeen Suomi on entistä enemmän turvassa NATO-jäsenenä. Yhdysvalloilla on vastaavia sopimuksia kymmenien kumppanimaiden kanssa. Miten nämä sopimukset ja tämä meidänkin sopimuksemme eroaa NATO-yhteistyöstä? Natossa on tämä 5. artikla, joka laukaisee sen, että kaikki puolustavat yhdessä yhtä, joka on joutunut hyökkäyksen kohteeksi. Tässä on kysymys kahdenvälisestä suhteesta. Tässä on kysymys vain Suomi, Yhdysvallat, miten tämä yhteistyö toimii sekä rauhan aikana että sitten mahdollisesti kriisin aikana. Pohjoismailla on keskenään aina hyvin samantyyppistä, tai ei keskenään, mutta jokaisella Pohjoismailla Yhdysvaltain kanssa samantyyppiset sopimukset. Onko niin, että Yhdysvalloista katsotaan Pohjolaa kuitenkin yhtenäisenä blokkina, joka ehkä toimisi yhdessä myös kriisin tullen? Kyllä se näin on. Siis noin puhutaan paljon siitä, että Pohjoismaiden ei pitäisi tehdä mitään erillistä blokkia Naton sisällä, ja siitä nyt ei ole kysymys mitään rajalinjoja olla rakentamassa. Mutta sotilaallisesti ja poliittisestikin Pohjoismaista on tulossa tämmöinen yhtenäinen kokonaisuus Naton sisälle. DC antaa Suomesta siis Yhdysvalloille 15 erilaista sotilastukikohtaa. Ei kuitenkaan aivan läheltä itärajaa tai Helsingistä. Onko tämä jonkinlainen myönnytys Venäjälle? Ei se myönnytys ole sotilaallisesti. Ei ole tarpeellista mennä itärajalle saakka, mutta kyllä tässä varmaan on kysymys siitä, että pelkästään se, että täällä on kohta amerikkalaisia joukkoja, on tarpeeksi iso tappio ja nöyryytys Putinille. Ei tarvitse alleviivata sitä tuomalla niitä Helsinkiin taikka itärajalle. Putin sanoi eilen tai viikonloppuna, että Suomen kanssa ei ole ollut ongelmia, mutta nyt niitä on odotettavissa. Oliko tämä retoriikkaa vai varustelukierteen alku? Kyllä tämä on retoriikkaa tässä vaiheessa, että jos katsotaan numeroita, niin kylmän sodan aikana Suomen itärajan toisella puolella oli 10-kertainen määrä miehiä ja aseita. Ja nyt vaikka pientä nostetta tulisikin, niin puhutaan aivan eri mittaluokasta. On itsestään selvää, että kun tämmöinen sopimus on solmittu, niin täytyyhän Venäjä jotenkin siihen vastata. Nyt siihen vastattiin puhumalla Leningradin sotilaspiirin rakentamisesta ylös uudestaan. Kiitoksia näistä arvioista, Risto Eji-Penttilä.